Hei, tämä on kuvitellinen videohakemus. Teen tämän videon harjoitustehtävänä kurssia varten. Okei, aloitetaan. Hei, minun nimeni on Chien. Olen kotoisin Myanmarista. Tällä hetkellä opiskelen kokiksi Järviseutu ammattikoulussa Suomessa. Haluan hakea keittiöläisen työpaikkaa. Minulla on kokemus asiakaspalvelusta, ravintola- ja catering-alalta. Haluan oppia lisää suomalaisesta keittiötyöstä ja kehittää ammattitaitoani. Olen ahkera, täsmällinen ja opin uusia asioita nopeasti. Työskentelen hyvin tiimissä ja pidän puhtaudesta sekä järjetyksestä. Olen valmis oppimaan uusia asioita ja tekemään parhaani työssäni. Kiitos, että katsoitte videoni. Toivottavasti kuulen teistä pian. Mukavaa päivää jatkoa.